Nuoren viljelijän tulotuki sitten. Ja tähänkin on tullut tälle vuodelle vähän muutosta. Eli pitää olla aktiiviviljelijä. Kuntahan arvioi sen, eli siellä on se YTJ tai niitä muitakin ehtoja sitten, millä kunta niin kun arvioi sen, että onko aktiiviviljelijä vai ei. No sitten se, että on aloittanut tilanpidon ensimmäistä kertaa tilan pääasiallisena yrittäjänä. Ja tässä on nämä on niin samat ehdot, mitä tuossa aloitustuessakin aika pitkälti. On määräysvalta sillä tilalla, täyttää ikä- ja koulutusvaatimuksen. Sitä tukea maksetaan 5 vuotta, mutta siinä on se tietysti, että pitää hakea myös sitä perustulotukea. Ja ammattitaitovaatimus on sama kuin aloitustuessa. Sitten tulee näitä erilaisia tapauksia, eli luonnollinen henkilö. Niin katsotaan, että on mahdollisuus saada tätä nuoren viljelijän tulotukia, jos on pääasiallisena yrittäjänä, tila on hallinnassa ja omistat maatilasi yksin tai olet vuokrannut hallitsemasi maatilan toiminnan. Aviopuolisot ja aviopuolisoiksi rinnastettavat. Jos sinä ja puolisosi olette omistajina ja haltijoina maatilalla tai hallitsette vuokrattua maatilaa, molempien pitää täyttää tuen ehdot ja ikävaatimus, jotta voi saada tätä tulotukea. Ja sitten katsotaan, että he toimivat myös pääasiallisina yrittäjinä. Sitten maatalousyhtymä. Tämä taitaa mennä ihan sillä Heikin sääntöjen kanssa samalla tavalla tämä. Eli jos tuen hakijana on maatalousyhtymä, kaikkien yhtymän osakkaiden on täytettävä tuen ehdot. Maatilan on oltava yhtymän osakkaiden hallinnassa. Yhtymän osakkaiden katsotaan toimimaan pääasiallisena yrittäjinä, kun kaikki yhtymän osalliset täyttävät tuen ehdot. Ja kaikkien osakkaiden pitää täyttää se ikävaatimus myös. Osakeyhtiö voi hakea tukea, jos tuen ehdot täyttävillä osakkailla on hallinnassaan yli 50% yhtiön osakkeista ja heidän omistamansa osakkeet tuottavat yli 50% yhtiön äänimäärästä. Ja jos tuo ehto täyttyy, niin osakkaiden katsotaan toimivan pääasiallisina yrittäjinä. Lisäksi heidän kaikkien on täytettävä ikävaatimus ja tuen ehdot. No, tässä tulee sitten näitä, niin kuin esimerkiksi se vaiheittainen sukupolvenvaihdos, kun siinä nyt, jos siinä on vanhemmat mukana, niin he eivät sitten todennäköisesti täytä tuota ikävaatimusta. Niin jos yhtymässä on mukana viljelijä, joka ei täytä tuen ehtoja, voi ehdot täyttävä viljelijällä olla oikeutettu tukeen silloin, kun yhtymä on purettu ja hän aloittaa maataloustoiminnan ensimmäistä kertaa pääasiallisena yrittäjänä. Ja sitten jos yhtymässä on mukana viljelijä, joka ei täytä tuen ehtoja, voi yhtymä olla oikeutettu nuoren viljelijän tukeen siitä lähtien, kun kaikki yhtymän jäsenet täyttävät ensimmäistä kertaa tuen viljelijän ehdot. Ja se ikäraja tarkastetaan siltä vuodelta, kun aloitat ensimmäistä kertaa pääasiallisena yrittäjänä. Ja aloitusvuodeksi määräytyy myös se vastaava vuosi. Eli tässä tätä maksetaan 5 vuotta siitä aloittamisesta, niin sen takia siellä on tuossa tuo aloitusvuosi. Ja osakeyhtiö, jos osakeyhtiö ei täytä tuen ehtoja, esimerkiksi nuorella on se 49% osakkeista ja äänimäärästä, voi osakeyhtiö täyttää nuoren viljelijän tuet ehdot siitä lähtien, kun nuorella viljelijällä on yli 50% osakeyhtiön osakkeista ja niiden äänivallasta.
Ja ikärajaa tarkastellaan siltä vuodella, kun aloitat ensimmäistä kertaa pääasiallisena yrittäjänä. Ja se aloitusvuosi on sitten se vastaava vuosi. Maksetaan enintään 150 hehtaarille tilaa kohti ja tukitaso on 88 € per hehtaari. Tämä on alustava. Ja nythän se, niin kuin Heikki sanoi, sitä kriisitukea maksetaan myös tältä vuodelta sitten nyt nuorille viljelijöille.